Ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Rakkaat ystävät, laulamamme virsi 470 johdatteli meidät tämän pyhäpäivän riemulliseen tunnelmaan. Päivän psalmin kehotus kantaatte, laulakaa, kehottaa meitä riemullisesti veisaamaan pääsiäisen iloa Kristuksen voitosta tänään, kun aiheena on taivaan kansalaisena maailmassa. Tätä virttä 470 lauletaan myös erilaisina merkkipäivinä. Tänään se oli samalla onnittelulaulu kaikille äideille. Oikein hyvää äitienpäivää teille. Jumala on meitä kohtaan hyvä ja armollinen. Hän kutsuu meitä, kun käännymme pois hänestä. Hän etsii meitä, kun eksymme. Siksi saamme tulla rohkeasti ja luottavaisesti hänen eteensä ja tunnustaa hänelle syntimme ja syyllisyytemme yhteen ääneen sanoen näin. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihasi ja rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi rakkaan poikasi, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synninpäästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Rukoilkaamme. Kaikkivaltias Jumala, sinä olet lähettänyt totuuden hengen valoksi pimeyteemme, niin että pysyisimme oikeuden ja vanhurskauden tiellä. Anna omillesi voima hylätä kaikki, mikä murentaa uskoa sinuun. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Roomalaiskirjeen 8. luvusta. Te ette elä oman luontonne, vaan hengen alaisina, jos kerran Jumalan henki asuu teissä. Mutta se, jolla ei ole Kristuksen henkeä, ei ole hänen omansa. Jos Kristus on teissä, teidän ruumiinne tosin on kuollut synnin vuoksi, mutta henki luo elämää, koska teidät on tehty vanhurskaiksi. Jos siis teissä asuu Jumalan henki, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, niin hän, joka herätti Kristuksen kuolleista, on tekevä eläviksi myös teidän kuolevaiset ruumiinne teissä asuvan henkensä voimalla. Laulakaa Herralle uusi laulu. Hän on tehnyt ihmeellisiä tekoja. Hänen oikea kätensä, hänen pyhä voimansa on tuonut voiton. Halleluja. Herra näytti
että hän on meidän pelastajamme. Hän osoitti vanhurskautensa kansojen nähden. Hän muisti Israelin kansaa, osoitti jälleen laupeutensa ja uskollisuutensa. Maan ääretkin saivat tietää, että Jumalamme pelasti meidät. Maa kohota Herralle riemu huuta. Iloitkaa ja riemuitkaa, laulakaa ja soittakaa. Ylistäkää Herraa harpun sävelin, soittakaa ja laulakaa. Vaskitorvin ja oinaan sarvin, kohottakaa ylistyksenne Herralle, kuninkaalle. Pauhatkoon meri kaikkinen, juhlikoon maa, juhlikoot sen asukkaat. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Laulakaa Herralle uusi laulu. Hän on tehnyt ihmeellisiä tekoja. Hänen oikea kätensä, hänen pyhä voimansa on tuonut voiton. Halleluja. Nouskaa kuulemaan pyhää evankeliumia Johanneksen evankeliumin luvusta 17. Jeesus rukoili ja sanoi: Minä olen ilmoittanut sinun nimesi niille ihmisille, jotka valitsit maailmasta ja annoit minulle. He olivat sinun, ja sinä uskoit heidät minulle. He ovat ottaneet omakseen sinun sanasi, ja tietävät nyt, että kaikki, minkä olet minulle antanut, on tullut sinulta. Kaiken sen, minkä olet puhuttavakseni antanut, minä olen puhunut heille, ja he ovat ottaneet puheeni vastaan. Nyt he tietävät, että minä olen tullut sinun luotasi, ja uskovat, että sinä olet minut lähettänyt. Minä rukoilen heidän puolestaan. Maailman puolesta minä en rukoile, vaan niiden, jotka sinä olet minulle antanut, koska he kuuluvat sinulle. Kaikki, mikä on minun, on sinun, ja mikä on sinun, on minun, ja minun kirkkauteni on tullut julki heissä. Nuorena pappina minulla oli kerran ilo ja kunnia toimia avustavana matkanjohtajana ikimuistoisella Pyhänmaan reissulla. Ryhmämme saapuessa Tel Avivin lentokentälle turvatoimet olivat kovat, mutta me suomalaiset pääsimme moniin verrattuna vähällä näyttämällä Suomen passia. Selvästikin Suomen passiin ja Suomen kansalaisiin luotettiin maailmalla. Sen sijaan paluumatkalla tarkastukset eivät enää menneetkään lyhyen kaavan mukaan. Eilatissa oleskellessamme osa seurueesta oli pistäytynyt naapurimaan puolella, ja Egyptin leimat passissa herättivät tarkastajien mielenkiinnon. Arvostetusta Suomen passista ei ollutkaan enää hyötyä, kun siihen oli tullut
niin sanotusti väärän maan leima. Kansalaisuuslain mukaan Suomen kansalaisuuden voi saada automaattisesti ilmoituksesta tai hakemuksesta. Automaattisesti kansalaisuuden saa esimerkiksi lapsi, jonka äiti tai isä on Suomen kansalainen. Toisaalta kansalaisuutensa voi myös menettää, esimerkiksi ottamalla toisen valtion kansalaisuuden. Taivaan kansalaisiksi tullaan automaattisesti pyhässä kasteessa. Ei tarvita ilmoituskaavakkeita, virkatodistuksia tai hakemuksia. Taivaan kansalaisuus on rakastavan Jumalan suurta armon lahjaa meille. Taivaan kansalaiset, me olemme kyllä tästä maailmasta, mutta meille on annettu jotain, joka ei ole tästä maailmasta. Minä olen ilmoittanut sinun nimesi niille ihmisille, jotka valitsit maailmasta ja annoit minulle. Taivaan kansalaisilla on siis tiedossaan salainen tunnussana, yhteys taivaalliseen isään. No voiko taivaan kansalaisuuden sitten menettää valtiollisen kansalaisuuden tapaan? Vastaan kyllä ja ei. Hyvä Jumala on antanut ihmiselle vapaan tahdon. Sen johdosta voimme itse päättää, missä ja miten vietämme maanpäällisen elämämme. Moni taivaan kansalaiseksi kutsuttukin viehättyy maailmasta niin, että vaihtaa kansalaisuuden ikään kuin kilpailijan puolelle. Jeesus on kuitenkin luvannut, sitä joka luokseni tulee, minä en aja pois. Kerran saatua taivaan kansalaisuutta ei kukaan voi riistää siltä, joka turvaa Kristukseen. Suomen kansalaisuus tuo mukanaan monia oikeuksia. Esimerkiksi ulkomailla oleskellessaan Suomen kansalainen on oikeutettu saamaan apua paikalliselta Suomen edustustolta. Toisaalta kansalaisuus myös velvoittaa. Esimerkiksi jokainen kansalainen on velvollinen osallistumaan maanpuolustukseen. Taivaan kansalaisilla on monia vastaavia oikeuksia. Esimerkiksi oikeus palata vapaasti kotiin harharetkiltä sekä oikeus hakea ja saada apua, kun asiat ovat menneet pieleen. Nämä oikeudet me kyllä tunnemme, mutta entä velvollisuudet? Taivaan kansalaisten on syytä muistaa, ettei ole vapautta ilman vastuuta, eikä oikeuksia ilman velvollisuuksia. Eläminen taivaan kansalaisena maailmassa on suuri haaste. Niin viehättävältä kuin tämä maailma meistä tuntuukin, se ei kuitenkaan saa olla lopullinen päämäärämme. Käymään vaan tänne tullaan eikä olemaan. Koska maailma ei tunne taivaan kansalaisia, vaan usein pitää meitä jonkunlaisen outolintuina, joudumme täällä kestämään monenmoista ikävää. Heikkoina hetkinä taivaan kansalaisia lohduttaa kuitenkin toivo tulevasta ja tietoisuus siitä, että Jeesus Kristus lupauksensa mukaan rukoilee kanssamme ja puolestamme. Minä rukoilen heidän puolestaan. Maailman puolesta minä en rukoile, vaan niiden, jotka sinä olet minulle antanut, koska he kuuluvat sinulle. Taivaan kansalaisina meille on luvattu mahdollisuus päästä perille taivaan valtakuntaan. Eikä haittaa, vaikka elämämme passiin olisikin kertynyt kiusallisia merkintöjä. Meidän puolestamme on kerran vuodatettu se veri, joka peittää kaikki tahrat ja väärät leimat.
nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Jos olisimme voineet viettää Jumalan palvelusta avoimin ovin, tänään kolehti olisi kerätty Hiljaisuuden ystävät ry:n työlle. Nyt kun kolehti jää välistä, tätä tärkeää työtä on mahdollisuus tukea muilla tavoin rahaa lahjoittain ja ennen kaikkea rukoillen. Kerätyt varat käytetään kristillisen spiritualiteetin vaalimiseen, muun muassa kouluttamalla retriitin ohjaajia ja tukemalla hengellistä ohjausta yhteistyössä seurakuntien, hiippakuntien ja kirkollisten kouluttajien kanssa. Hiljaisuuden ystävät ry:n keräyksen tuotolla katetaan kristillisen spiritualiteetin vaalimisesta aiheutuvia kuluja, muun muassa henkilöstö-, majoitus- ja viestintäkustannuksia. Hiljaisuuden ystävät ry:n rahankeräyslupa on voimassa 4.5.2020 alkaen toistaiseksi. Luvan on myöntänyt Poliisihallitus 16.4.2020. Kiitos lahjastasi.
Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, olet sanassasi antanut meille oikeuden lähestyä sinua. Tuomme nyt eteesi kiitoksemme, pyyntömme ja huokauksemme. Sinä annat meille ajan. Olet kutsunut tästä ajasta iäisyyteen seuraavat seurakuntamme jäsenet. Ritva Kaarina Sainio, 80 vuoden, ja Jorma Veli Rantala, 72 vuoden iässä. Jeesus sanoo, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun saa elää, vaikka kuoleekin, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Rakas Jumala, sinä näet maailmamme levottomuuden. Rukoilemme niiden puolesta, jotka ovat menettäneet läheisensä sodissa ja väkivaltaisuuksissa. Luo koko maailmaan sovinnon ja tasa-arvon mieltä. Rukoilemme maamme ja kansamme puolesta. Anna päättäjille viisautta ja oikeudenmukaisuuden tajua. Rukoilemme Kristuksen kirkon puolesta kaikkialla maailmassa. Siunaa hiippakuntamme piispoja ja kaikkia seurakunnan tehtävissä toimivia. Siunaa ystäviemme ja nimikkokohteitamme eri puolilla maailmaa. Anna ilosanoman levitä kaikkiin ilmansuuntiin. Kiitos sukupolvien ketjusta. Siunaa kaikkia maailman äitejä ja heitä, joiden toive äitiydestä on vielä toteutumatta. Ole niiden tukena, jotka ovat vailla mielekästä työtä tai nääntyvät liian suuren taakan alle. Rukoilemme niiden puolesta, jotka kärsivät sairauksista, ahdistuksesta tai yksinäisyydestä. Älä anna itsekkyyden sokaista silmiämme maailman hädältä. Rukoilemme esirukousta pyytäneiden puolesta. Pyhän Hengen tervehdyttävää läsnäoloa kotiin, jossa alkoholin käyttö on riistäytyä käsistä. Apua ja voimaa muistisairaan isän hoitoon. Siunausta ja varjelusta valtioiden päämiehille. Paranemista koronapotilaille ja jaksamista heitä hoitaville. Herran rauhaa sydämiin. Sytytä sydämeemme rakkauden liekki lämmittämään kotiamme, rakkaitamme, ilahduttamaan naapureita, tämän seudun ihmisiä, lohduttamaan ystäviä ja tuntemattomia, valaisemaan tie, jota kuljemme.
Ole edellämme kirkas liekki, ole yllämme opastava valo, ole perillä lämmin tervetulotoivotus tänään, huomenna, ikuisesti. Aamen. Rukoilemme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Rauha askelissaan, Jeesus rakastamaan, rauha askelissaan. Sanojen ja sävelten myötä haluan toivottaa omasta ja koko meidän seurakunnan ja tämän tekijätiimin puolesta hyvää siunattua äitienpäivää ja riemullista alkavaa viikkoa. Vielä muistutuksena sen verran, että ihan kotvasen kuluttua alkaa tämän kirkon sakastista vielä live-kahvihetki, eli nyt on hyvä hetki käydä hakemassa kupponen kuumaa, vaihdamme vähän asua ja ilmestymme hetken päästä sitten takaisin live-kirkkokahveen. Nyt ei voi sanoa, että lähtekää rauhassa, mutta voi sanoa, että olkaa rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.